No niin, morjesta vaan. Joo, eli niin kuin huomaatte viime kerrasta, niin on vähän reikiä ilmestynyt tänne lisää ja tota, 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 minä on ne porannut nyt nuo reijät ja alkaa näyttää jo ihan suht hyvältä. Tota, tässä on koko ajan puuhasteltu, täällä sorvi alla on hirmunen kasa lastua ja porakoneella on hirmunen kasa lastua ja tosiaan seuraavana varmaan pitää ruveta sitten noihin porata noin sellainen, että saa neljällä pultilla, neljällä pultilla tuon sitten tuon levyyn tuonne paikalleen niin tuota ne porata sinne niin tota sitä mallaamaan sitten Tosiaan jonkun verran tuli tuossa mainintoja, että vähän turha jämäkkää rautaa tai paksua, paksua tämä minun mutta en mä oikein tiedä, että onko se nyt. Minun mielestä se on aika passali, tässä tämä on ihan alkuperäinen tuommoinen takavetoladan rauta. Niin nämä korvalliset, mitkä on, niin nämä on 10,5 millia suurin piirtein ja mulla on 11,5 millia tässä. Ja tästä kehältä tämä on niin tuota 10 milliä ja mulla on semmonen 11 milliä. Eli mulla on milli, millin enempi vahvuutta tuossa tossa, tossa rauassa kuin alkuperäisessä. Niin, en mä nyt tiedä, onko se ihan hirveästi ylimitoitettu, kun sitten kun ajatellaan vielä tätä näin, että 726 grammaa painaa tuo alkuperäinen ja tää, meikäläisen tekemä 860 140 grammaa vähän alle painoeroa niin ei mun mielestä ole mitenkään hirveän ratkaiseva vielä tässä vaiheessa kun otetaan huomioon, että meillä on valurautane, valurautane iso jarrusatula, joka painaa aivan törkeästi niin mun mielestä se on ihan hyvä, että siinä on pikkasen ekstra vahvuutta tässä, että se pystyy tämän, tän ylimääräisen painon pitää hallinnassa. Et, et, tämä, on enemmänkin tuo sitä lisäpainoa, tämä jarrusatula ja tuo jarrulevy tuohon vanhaa levyyn. Mä tiedän kyllä, että jousittamaton massa pitäisi pitää mahdollisimman pienenä myöskin pyörivä massa mahdollisimman pienenä. Mutta tota, ensinnäkin pyörivän massan pienenä pitäminen on erittäin vaikea homma, jos halutaan jarru, jarrua kasvattaa. Sitten toi, pitäisi tuo levyn materiaali olla jotain sellaista, mikä olisi niin kevyttä, hiilikuitua jotakin, mutta eihän sellaisia saa edes käyttää näissä rallivehkeissä. Niin tota, tai en mä tiedä, harrastarallipuolella varmaan saiskin. Mun, mun, mielestä F-ryhmässä ei saa edes käyttää mitään sellaisia. Niin siitä niinku tulee väkisinkin painoa. No tää, tää satula on semmonen, että tota, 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 tämä valurauta näitä painaa aika paljon. Mutta sitten se alumi, alumiiniversio, eli Prempon, Prempon mikä tähänkin sitten varmaan kävisi aika kätevästi, niin tuota, en tiedä, se on varmaan 5-6 kertaa kalliimpi kuin tämä. Eli meidän budjetti ei riitä niihin alumiinisiin satuloihin mitenkään. Niin, niin. Joo, No, katsotaan. Sen takia että tääkin on vähän sellainen jämäkämpi, kun tuo painaa niin paljon. Niin, niin. Katsotaan sitten, jos joku sponsoroi meille ne alumiiniset Rempon satulat, että saa kevyet satulat, niin voimme tuosta sorvata vähän ohuemmaksi vielä, niin saa sitten tuokin vähän kevyemmäksi. Niin, niin, No problem, sanotaanko näin. Hehe. Joo. Mutta tosiaan, pikkuhiljaa tässä homma etenee, minä on tässä puuhastelu Käytännössä viikon päästä pitäisi olla vehkeet lähtövalamiina. Ja tässä on melekonen työmaa vielä ennen kuin nämä on kaikki laitettu. Laitettu ja... Vähän pitäisi ainakin tuossa pihatielläkin varmaan päästä kokeilemaan, että es toimii vähän se. Mutta tota, toisaalta niin tilanne on ihan hyvä. Täällä on jo uhrauta kiinni. Ja siinä on vähän satulaa mallattu paikalle. Asettuu aika hyvin, ei ota tuonne ohjausvarteen kiinni. Kaikkiin pultteihin pääsee käsiksi hyvin, ei ole mitään minkään eessä. Jos ajatellaan niin kuin huoltotilannetta, niin helpottaa. Pyörät mahtuu kääntymään joka suuntaa oikein hienosti. Jousituksen mukaan mahtuu menemään, ei ota mihkään kiinni. Et tota, nyt sitten tosiaan Jarru levy pitäisi seuraavaksi porata ne reijät, että pääsee sen mallaamaan tähän. Ja sitten se onkin se jännä, jännä, paikka, että sattuuko mun mitoitukset kaikki kohdalle, että levy, levy sattuu tuohon satulaa oikealle kohdalle. Ja, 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 onko kaikki sen puoleen kunnossa. Tuolla on vielä vanha Jarru satula, on tuolla Jarru. Jarruletkussa kiinni. Käytetään tuo jarruletku hyölyksi, toi on teräspunosletku, eikä ne ole edes hirveän vanahatkaan, niin tuota, ja ne pitäisi olla ihan hyvät kyllä. Niin käytetään nuo vanhat letkut tuohon hyväksi. Laitetaan sillä se tuohon kiinni, toi, taikka sillä toi nestelinja tuohon kiinni. Ja tota, niin joo, mullahan on sitten tuolla, Täällähän on mulla toinen pääsylinteri, ihan brand new. Katsotaan käykö, mä en ole ihan varma käykö tämä toho, Mutta laitetaan uusi pääsylinteri, jos tämä käy. Ja sitten tosiaan niin täällä on nämä takajarru takajarru satulat, niin näissähän kävi sellainen homma, että ne tiivisteet, mitkä mulla oli tähän varattuna, niin oli vääränlaiset, ne ei käynyt. Niin tota, mulla on nyt tossa sitten Aten, toi jo toi jarru on Aten satula, niin Aten omat tiivistesarjat sitten, niin tuota, näistä nyt varmaan pitäisi käydä sitten tiivisteet tähän, päästään sitten nämä virittelemään tuonne takajarruloihin. Sitten mulla on vielä tonne takajarruihin jo uudet levytkin. Laitetaan nekin sinne nyt samalla. Ja tota... Tota, tota, joo. No, on johan siinä on tätä projektia. tässä on nyt... Tosiaan, niin kuin mä sanoin, viikon päästä on... Tai nyt on torstai, niin viikon päästä torstaina vehkeet pitäisi olla kyllä jo trailerilla sitten lähtövalmiina, että... ei mulla nyt ihan hirveästi ole tässä aikaa näiden touhuta, että kun en mä kuitenkaan, mä en näitä hommia tee yötä myöten, että mä aina teen sellainen järkevää aikaa näitä, näitä hommia ja tota... tässä on nyt vielä sellainen, että tässä pitäisi töissä käydä vähän lauantainakin vielä ja sunnuntaina vähän muutakin menoa vielä ja ja, ja, tota... Tota, tota. Iha, ihan täys työ, sanotaanko näin, ennen kuin nämä on kaikki asennettu neljää pyörää, uudet jarrut ja kaikki on ilmattu ja pääsylinterit ynnä muut, niin tota, tota... Tota, Minun pitää ruveta tässä kovasti ahkeroimaa vaan. Tosiaan tässäkin levyssä yksi yksi pultti, tää on satasen jako tässä, niin yksi pultti sattuu aika lähelle. Niin, niin varmaan tehdään sellainen, että käytetään yhtä pulttia hyväksi ja sitten porataan uudet reijät siihen kolmelle. Niin, niin se pitää sitten mennä sillä tavalla aika hyvin. Joo, ei tässä oikeastaan muuta. Täytyy nyt ruveta vaan askartelemaan tässä näin. Niin minä luulen, että palataan taas seuraavalla videolla sitten. Miten tämä homma rupeaa etenemään. Niin, tuota, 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 niin kiitoksia vaan seuraamisesta ja morjens.